Nämä rajauskivet on aika monikäyttöisiä. Sen lisäksi, että näillä voi rajata kaikkia reunuksia, niin näistä voisi tehdä vaikka kokonaisen pihakivetyksen. Ja kun tämä on tällaisen vähän niin kuin S-mallinen, niin näissä saa aika kivan kuvion pihakiveyksellekin aikaiseksi. Nämä rajauskivet käy tosi hyvin näihin kukkapenkkien reunuksiinkin ja kaivetaan vaan lapiolla tuolta ensi mullat pois, tehdään siisti raja tähän nurmikon reunaan ja sen jälkeen sitten 0–6 milliin hiekkaa tai sitten kivituhkaa. Taputellaan sitä vähän tänne tasaiseksi ja sen jälkeen sitten asennellaan näitä kiviä paikalle ja kun nämä laittaa näin pystyyn, niin siitä tulee aika kiva. Sitten näitä on mahdollisuus kääntää vähän sitten näin pyöreeseen muotoon, eli saa vähän tämmöistä pyöreääkin reunaa näillä kivillä tehtyä. Tätä suoruutahan voisi katsella tässä vatupassinkin kanssa, mutta täälläkin kun on niin epätasainen maasto, niin se ei kannata. Katsoa vaan silmällä tämän maaston mukaan, miten ne kivet siihen asettelee. Lopuksi vielä nämä rajauskivet tuetaan mullalla. Laitetaan sitä tuonne sisälle sekä tähän ulkopuolelle. Ja tokihan tänne ulkopuolelle voisi sitten laittaa vaikka sepeliä tai soraa, mitä nyt ikinä haluaakaan. Mutta tässä tapauksessa haluttiin, että tämä ulkopuolikin laitetaan mullalle. Silloin toi nurmikko mukavasti leviää tuota rajauskiveä vasten ja siitä tästä kokonaisuudesta tulee aika siistin näköinen. Tällaisissa sokkelivierustoissa nämä kivet on ihan onnen omiaan. Saadaan toi raja siistiksi, nurmikkokin on helpompi jatkossa leikata ja sitten toi nurtsi ei lähde leviämään tänne sokkelikiveyksen päälle.